Sitten vaan kovaa juoksua. Tiedä vaikka tulisi ennätyksiä. Oho. Heikki. Noniin. Tervetuloa tehtaalle. Kiitos. Järjestävänä maana Saksa koordinoi kaikki lajit. Nyt jokainen maa huolehtii omista urheilijoistaan. On alkamassa 10 000 metrin juoksun loppukilpailu. Alkueräthän olivat kerta kaikkiaan fantastiset. Siellä juostiin ennätyksiä aivan yhtenään tukuttain. Niin, sitten lisää kilpailijoita. Numero 228 siinä kuvassa. Lasse Vireen, Suomi. Testataan Lasse. Testataan Lasse. Yhteys auki. Kuuleeko Lasse? Täällä Ohjaamo ja Lehikoinen. Hyvää päivää. Jos kuulet, niin nypi vaikka paitaa molemmilta puolilta. Loppu. Hyvä. 10